No niin. Tiellähän sitä tuossa männän kiireen keskellä tehdään vähän videota tässä. Tiellä on tosiaan sairaanosasto on täytetty. Hikiosastot, seinät on täytettä saatu sinne. Ja tuossa katsotaan sitten kahluun takista on kanssa tarjosta. Ja Sasta Flow Flading takki on tuossa kahluun takki. Tämmönen lyhyt malli. Tullaan vyötärölle. Tämä on ollut nyt niin suosittu takki kevyen kynnyksellä vaan tilanne, niin tästä tehdään nyt tämmöinen special tarjous vielä, että sillä oikein hinta tulee takilla, niin 449 ja pottukoira 5 koodilla se irtoo hintaan 299. Ja semmoinen tarjous, ja ne on jonkun aikaa siinä voimassa, että ei nyt päivälle niin kuin ne eilisetkin tarjous, ne on jonkun aikaa voimassa. Ja tähän löytyy muitakin sitten Sastoa löytyy siinä. Sinisestä luupilta löytyy takkeja. Erilaisia näköisiä. Luupin Patagonia. Patagonia. Itellä mulla on tuo Patagonian takki. Hän on myös kalastustakkina. Ihan tyylikäs takki. Keloja on kanssa, niin teiltä löytyy monenlaista. Ben Butlekin löytyy jikikoossa tonnista, 2,5 tonnista. Mulla itellä on 3-tonninen tämmönen toinen, toisessa hakisetissä. Ja toisessa hakisetissä on sitten tuo Mikado Blackstone. Apu Premieriltä löytyy vähän kalliimpaa kello. Ben Butle on siinä saan 60 luokassa. Tässä menee jo 200, lähemmäs 300. Samoin tämä Apu Revo MGX. Sitten löytyy tietenkin näitä vetohommi. Löytyy monenlaista kello- ja vaihtoehtoa. Hyrräpuolelta löytyy kansa hyrräkeloja. Noista itse asiassa niin näistä kelosta tehdään joku tarjous, kun mitä on 2000 jäljellä, niin jossain vaiheessa. Sitten löytyy tenkarta tuosta. Eli tenkara on vähän niin kuin köyhän miehen perhosetti. Kannattaa YouTubesta katsoa tenkaralla, kun kalastetaan videoita. Niin Se näyttää ihan mielenkiintoiselta tohon, eikä se ole tuo tenkara-homma. Mutta tämmösiä, siinä on perhosiimat tosiaan ja lippahatut löytyy sieltä. Sieltä löytyy sitten näitä kuitusiimasaksia, niitä on 2 vielä hyllyssä tuossa. Näitäkin on aika paljon nyt liikahtanut. Ja tuolla on sitten Mikado, löytyy näitä pelastuskalastusliiviä. Näitä on kanssa nyt mennyt joka päivä noita liivejä. Ja täällä on sitten erikoiskahvit löytyy. Muuten niin tässä hyllyssä on sitten semmoista kaikkea lahjatavaraa, mutta tuolla on sitten tuo erämiehen parfyymi. Tätä tosiaan kun Sipaassa on vähän nokaampiähän kun lähtee kalloon, niin pysyy hyttyset loitolla ja se on mehiläs vähän vahasta ja pikiylystä ja tervan tuoksu. Vähän semmoinen niin kuin tervan tuoksu on tuossa. Ja se on siima ystävällinen, eli jos mennään siima, niin se ei mene pilalle niin kuin tavallisella näillä kaupan myrkyllä. Että itekin ostin tuota pönikän, niin tulee kyllä kalassa käyttöön. Siellä on kaikkea muuta lahjatavaraa löytyy näin mitkästi. Mutta ei tässä tämän kummosempi, että pitää tarjosta aina linjalle ja näin mitkästi. Sieltä löytyy sitten kanssa uutta vaappua. Näitä ei ole keretty vielä nettiin laittaa, mutta näet, että Kuhalle ja Haavelle löytyy tullut vähän vaappua. Ketkä tykkää vetokalastuksen työtä löytyy tämmöisiäkin sitten. Kunhan se on nettiin laitettu. Mutta ei mitään, jatketaan näillä eteenpäin ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.